Mutta nyt kuunnellaan Jupen todistus ja mennään sitten eteenpäin. Ihan mahtavaa. Mun nimi on Juho Lahtela, Jupeksi sanotaan myös. Tosiaan Markus tuossa pari kuukautta sitten pyysi mua todistaa ja saman tien mä sanoin, että kyllä. Koska mä uskon, että se, mitä Jumala on mun elämässä tehnyt, mä uskon, että saa rohkaista tänään täällä jotain. Mä uskon, että se, mistä mä oon tullut, niin moni pystyy samaistumaan siihen. Ja ihan niin kuin nopeasti, Jumala 3 vuotta sitten radikaalisti muutti mun elämän. Ja mä oon viimeisen 2 vuotta saanut toimia lähetystyössä ympäri maailmaa. Ja ylistää Jumalaa ihan mielettömällä jakkaan niin kuin bändin kanssa. Ja tehdä niitä asioita, mitä mulla on sydämellä. Vitsi. Kiitos Jeesus, että sä saat rohkaista tänään jotain, Isä. Kiitos Jeesus, että sun sana ei saa rohkaista tänään jotain. Isä, anna mun todistuksen olla rohkaisuna jollekin. Vitsi, mulla on... Jeesus. Mä tuun perheestä. Mä oon suurimman osan nuoruudesta. Mä oon asunut mun äidin ja mun isoveljen kanssa ja mun vanhemmat eros, kun mä olin hyvin pieni. Ja silloin oli sellaista niin kuin mun elämässä sellaista isäkuvaa, ikävä kyllä ei nuorempana ollut. Mulla on sellainen lailla, miten Jumala on mun elämässä ensimmäisiä kertoja tullut on se, että mun äiti on uskossa ja hän aina on niin kuin kertonut ja rukoillut mulle, niin kuin mun puolesta. Ja mä tiedän paljon Raamatusta tarinoita ja on seurakunnassa käynyt ensimmäisen kerran jo 14 vai 15-vuotiaana. Mä ihastuin silloin yhteen tyttöön ja sen johatuksesta sitten menin seurakuntaan ja jäin sinne. Ja yksi syy, mikä siellä oli, miksi mä halusin jäädä, oli se, vaikka mä en edes ollut uskossa, niin ylistys. Mä rakastan laulamista ja mä en tiedä mikä siinä oli, mutta mä aina jäin ylistämään sinne. Ja joskus mä saatoin mennä vaan kaljapussin kanssa sinne ja menin vaan laulamaan pari biisiä ja lähdin pois. Mutta aina joku mua veti sinne. Mulla on nuoruus sillä lailla, on niin kuin mennyt, mä puhun, että mulla oli esimerkiksi ei ollut sitä isäkuvaa, niin se vaikutti muuhun hyvin pienenä poikana hyvin paljon ja mä oon aina mulla on ollut hyvin vaikea puhua tai ilmaistaa mun tunteita. Mä aina käytin sit mun nyrkkejä. Ja mä lähdin jo ihan pienestä pojasta asti käyttää väkivaltaa tuodakseen itteni esille ja puolustaakseen itteeni. On monia syitä, mitkä on mua pitänyt sellaisessa otteessa vihan ja väkivallan. Mutta mulla on sillä lailla 12-vuotiaana mä ensimmäisen kerran sitten aloin testailemaan. Mä aloin polttamaan röökiä ja juomaan ja polttaa pilveä. Ja tää on aika sellainen mun mielestä keski-ikä Suomessa, ikävä kyllä nykyään, että ihmiset alkaa testaamaan. Mulla se sitten jatkui. Ja 18-vuotiaaksi asti kun pääsin, niin mulla iski sitten paha masennus silloin. Ja samana vuonna mietin itsemurhaa ensimmäisen kerran. Mulla on se viha, mikä mulla on ollut, mä oon monta kertaa ihan tappelemisen takia joutunut olemaan siellä poliisiauton perällä pidätettynä. Ja muistakin syistä on siellä ollut. Ja se, että mulla oli sen alkoholi, oli mulla se, että mä join mun pahan oloon. Mulla saattoi olla keskellä viikkoa joskus, tiistaina päivällä oli pakko saada juotavaa viinaa, että mun olo parani. Jossain vaiheessa mä muistan, mä en enää pysty menemään seurakuntaan, ellei mä ollut polttanut pilveä tai vetänyt jotain rohkaisevaa siihen, että se ahdistus, mikä mulla oli, ja oikeasti oli tosi paha. Ja 18-vuotiaasta asti se sellainen alamäki alkoi mun elämässä ja se kesti 6 pitkää vuotta. Ja tää on siistiä. Mä olin mun seurakunnassa 19-vuotiaana mun isoveljen kanssa. Ja mä itse asiassa silloin annoin mun elämäni Jeesukselle penkissä ja silloin mä tunsin Jumalan ensimmäisen kerran. Mutta myös samana vuonna sellainen ote otti musta ja vei mut todella kovaa, tosi nopeasti pohjalle. Mä menin takaisin niihin mun vanhoihin kuvioihin. Ja kaikki ne asiat alkoi iän myötä enemmän tuli kasvoja, mä olin vahvempi ja muuta. Ja se väkivalta siellä kadulla, niin se alkoi mennä koko ajan vaarallisemmaksi. Ja se masennus alkoi mennä koko ajan huonompaan suuntaan. Ja vitsi. Mulla oli vielä ennen kuin Jumala muutti mun elämän, mä saatoin olla jossain töissä. Mä olin jossain vaiheessa Konalas-varastossa ja se mikä mulla oli, että mä joudun kesken työpäivän menemään vessaan.
itkemään. Mulla oli elämä sellaisessa paikassa, mulla ei ollut mitään suuntaa. Ja se oikein mä olin kuullut Jumalasta, mutta mulla ei ollut, mä en tuntenut Jumalaa. Mulla oli aina sellainen usko, jos joku kysyi, tunnenko mä Jumalaa, mä aina sanoin, mä olin vaikka valmis tappelemaan, mä sanoin, että todellakin uskon, että sä usko. Mutta en mä tuntenut isää, mä en tuntenut yhtään. Ja se miten, mä oon nähnyt sen kristillisen puolen, missä jengi menee kirkkoon eikä tunne Jeesusta oikeasti, eikä elä sen mukaan, ei tunne Jeesuksen rakkautta. Mä oon nähnyt sellaisen uskonnon ja mä vihaan sitä. Ja se miten mulla sitten niinku, miten Jumala radikaalisti alkoi näyttää, että kuka hän on se, että hän alkoi siitä mun piiristä, kenen kanssa mä poltin, kenen kanssa mä join ja kenen kanssa mä tappelin, niin hän alkoi sieltä ottaa yksitellen ihmisiä, muuttaa heidän elämiä. Mun hyvä ystävä, mä en tiedä onko Aki Kankkunen täällä tänään, mun erittäin hyvä ystävä ja sellainen ihan mieletön rohkaisija. Ja mun viimeinen muistikuva on se, että me ollaan Akin kanssa, me ollaan baarissa, ollaan tappelemassa ja seuraavaksi mitä tapahtuu, mä kuulen, että Aki lähtee raamattokouluun missio-nuorten kanssa ja lähtee Sveitsiin. Mä en näe mun kaverin vuoteen ja yhtäkkiä hän tulee takaisin ja hän on lopettanut kaiken niin kuin, mitä me tehtiin ennen. Ja se ero, mitä mä kuulen, on, että hän oli lähtenyt Brasilian favelloihin rukoilemaan sairauden puolesta, koska hän koki, että Jumala oli kehottanut. Ja yhtäkkiä hänen Facebook-seinä on täynnä videoita, jossa kaveri kuvaa. Hän on siellä favelloissa, hän rukoilee ihmisten puolesta ja ne paranee. Siellä on ihmisiä, joilla on käsi, niin kuin siteitä, kipsejä, murtuneita luita, kaikkea, ja ne paranee. Ja mä katson niitä videoita, mä katson, että onko tää se mun kaveri, jonka mä oon tuntenut aina. Onko tää se sama Jeesus, joka toimii mun kaverin kautta. Ja mä ihan oikeasti kyseenalaisti mun niinku ihan kaiken. Ja mun kaverit sanoi mulle, että hei Juppe, et tiedätkö, sun pitäisi hakea niinku raamattokouluun. Ja mä sanoin, että joo, okei, että ehkä tää voi olla se juttu. Ja mä hain 3 kertaa. 2 kertaa mä hain. Mä en saanut ikään rahoja kokoon. Toisella kerralla mä lensin Australiaan. Mä join mun kaikki rahat kurkusta alas ja tulin takas Suomeen. Ja mä päätin hakea vielä 3. kerran. Tää oli silloin, milloin mä aloin rukoilemaan Jumalaa. Mä asuin Suomenlinnassa ja mä menin 3 viikkoa, mä menin putkeen. 3 viikkoa putkeen ja mä rukoilen Jumalaa. Mä muutan mun elämä. Että mulla ei ole mitään hävittävää. 3 viikkoa putkeen joka ilta. Mä itkin ja mä rukoilen Jumalaa. Ja sit mulla on viikko aikaa alkaa maksaa sitä koulumaksuja. Ja mä oon edelleen, huomatkaa, että mä oon 2 kertaa jo hakenut sinne. Ja mä en ole saanut niitä rahoja. Mä oon aina sitten pistänyt viestin, että hei, en tuu. Että ei voi mitään, että yritetään ensi vuonna uudelleen. Ja mulla oli viikko aikaa, mä menen käymään mun äitin luona, joka istuu tuolla penkissä. Ja heillä on ihan mieletön porukka, sellainen vitsi mitä Jumalan naisia. Ja mä menin käymään ja juttelin sitten yhden näistä naista kanssa. Ja hän sitten katsoi mua ja oli, että hei, Juppe, että miten sulla menee. Ja kysyi sitten mun koulusuunnitelmasta, mä olin kertonut, että mä oon hakenut sille. Mutta mä en sanonut mun rahatilanteesta mitään. Mulla ei ollut penniäkään siihen kouluun. Mä puuttuu useita tuhansia euroja siitä. Ja mä sanoin vaan, että joo, että mä lähden sinne. Et mä olin vaan, että vitsi, että mä menen ihan sama. Ja hän oli sitten vähän aikaa hiljaa ja sanoi, että Juppe, että mä oon rukoillut sun puolesta vuosia. Ja sitten hän oli hiljaa ja sanoi, että Jumala just käski mun antaa jokaisen pennin, että sä pääset lähteä. Ja mä sanoin saman, että ei, että en mä voi ottaa, ja että sellainen ylpeys rahan kanssa. Sitten mä menin himaa yöllä, ja mä en pystynyt nukkumaan, mä mietin sitä, että mitä mä oon rukoillut, ja nyt olisi se mahdollisuus. Mä soitin aamulla, mä sanoin, että mä otan rahat vastaan. Ja hän oli iloinen, hän antoi mulle jokaisen pennin, hän antoi useita tuhansia euroja, jotka siis, ja tällä porukalla on kerännyt. Ja hän antoi sen summan ja hän oli iloinen. Ja mä olin, että kuka antaa näin paljon rahaa ja on iloinen? Et kuka oikeesti? Se mulla 20 oli iso raha antaa jollekin, tiedätkö? Joku antaa useamman tonnia. Ja mä olin, että okei, nyt mennään. Ja hän oli vaan, että mä haluan, että sä lähdet toteuttaa se suunnitelma, mikä Jumalalla on sulle. Ja tavoittelen niitä unelmia. Ja mä pääsen Australiaan, mä lähden sinne kouluun. Mä kerkeen olla kuukauden siellä ja mä näin mun ensimmäisen ihmeen. Ja se muutti mun elämässä ihan kaiken. Mä tiesin, että Jumala on todellinen. Mä näin, mulla oli kaveri Ranskasta, 2-metrinen kaveri. Hänellä oli toinen jalka lyhyempi
kuin toinen. Ja mä sanon tähän ennen sitä, että mä oon maailman skeptisen. Mä oon kuullut mun äitiltä, mä oon kuullut kaikilta ihmeistä ja mä en ikinä uskonut yhteenkään. Mä en edes ole halunnut uskoa niihin. Siis mä oon tosi skeptinen. Ja sitten mä istun siinä penkillä. Mä katon, hän, mikä meillä oli opettamassa sanomaan, että hei, mä uskon vaan niin rukouksen parantavan voimaa. Ja tää on itse asiassa videolla. Ja hän alkaa sitten rukoilla ja yhtäkkiä jalka alkaa kasvamaan mun silmien eessä. Ja hänen selkä paranee samalla. Ja se muutti mulla ihan kaiken. Ihan kaiken. Jumala näytti, että hän on todellinen. Se muutti ihan kaiken. Tästä on 3 vuotta aikaa. Mä kävin koulun loppuun, mä olin lähetystyössä jonkun aikaa. Mä olin Indonesiassa Fitsillä. Mä en ole ikinä avannut raamattua. Mä en ole ikinä lukenut raamattua. Ja mä olin vaan saarnaamassa. Mä kerroin siellä ihmisille, mitä Jumala oli tehnyt, mitä Jumala vastasi mun rukouksiin. Ja mä vaan kerroin siitä ihmeestä. Mä kerroin siitä mun kaverin jalasta jokaiselle. Mä en ollut ikinä edes koskenut raamattua, mutta mä tiesin se, mitä Jumala on mulle näyttänyt. Mä olin vaan niin innoissani kertoa siitä ja mä tein sen koulun loppuun mä kysyin Jumalalta, mikä on seuraava niin tapa oppia tuntea sua, ja hän sanoi, että lue mun sanaa. Ja mä palasin Australiaan, mä päädyin asumaan sinne 1,5 vuodeksi ja mä aloin sitten lukea raamattua siellä. Olin 7 kuukautta koulussa ja sen aikana sitten Jumala niin kuin nosti vaan sen tason ihan ekstriimiin. Mä olin 7 kuukautta ja mä rupesin näkemään ihan mielettömästi, miten Jumala alkoi parantaa ihmisiä yhdessä seurakunnassa. Siellä oli kuuroja, jotka parani mun vieressä. Siellä oli mun on pakko näyttää. Siellä oli sellainen mies, se kävelee aina niin kuin vinoa, näin. Mä en tiedä näkeekö kamerasta tai muualta. Kävelee vinoa. Tuli vaimonsa kanssa sinne ja sitten tämä mies, joka oli siellä saarnaamassa, sanoi, että hei, pistäkää vaan kätenä sen, niin kuin, että rukoilkaa hänen puolestaan. Mä olin siinä vieressä ihan metrin päässä ja alettiin rukoilemaan ja yhtäkkiä se jalka alkaa kääntymään. Menee ihan suoraan. Hän sanoi, että kävele. Ja hän alkaa kävelee ihan täysin suoraan. Ja tämän miehen vaimolla tippuu leuka alas ja sanoi, että me ollaan oltu 20 vuotta naimisissa, sä et ole ikinä kävellyt suoraan. Ja ihan mielettömiä juttuja. Ja mun pakko kertaa, Jumala myös panas mun polvet. Mulla oli polvivamma 3,5 vuotta, mä rikoin ne punttisalilla. Ja ennen raamattokoulua mä yritin tehdä vakuutuspetoksen, koska mulla ei ollut rahaa leikkaukseen. Mulla on magneettikuvat himassa, missä mun näkyy niin kuin polvissa sellaiset viivat täällä näin. Mä oon pystynyt yli 90 asteen kulman taivuttaa mun polvia 3,5 vuoteen. Mä joudun lopettaa kaikki urheilu, mitä mä tein. Mä harrastin paljon thai-boxingia, vapaa-ottelua, judoa ja lenkkeilyä ja punttia ja vaikka mitä. Sitten tää mies oli, mä muistan, vitsi mun on pakko näyttää. Vaikka mä niin näin, että ihmisiä parani siinä mun vieressä, niin mä olin siellä eturivissä ja mä tuijotin sitä äijää, joka puhui siellä lavalla ja mä sanoin, että mä en sanonut mitään, mä vaan olin silleen, että osoita mua ja sanoin, että sun polvet. Tiedätkö, mä olin niin skeptinen, vaikka mä olin nähnyt ihmeitä, niin mä osoitin, että osoita mua. Tiedätkö, mä olin siellä penkissä tälleen näin. Ja sitten mä ootin sen koko illan loppuun, ihmisiä paranee, mutta siltikään ei se mun vuoro tullut. Ja hän ei siltikään sanonut, että hei, että siinä, mutta hän sanoi, että jos teillä on vielä joku, joka tarvii ihmeen, niin tuu tänne eteen. Ja mä sit menin, mä että okei, no testataan. Ja mä menin sit sinne. Hän sanoi, että okei, pistä omat kädet siihen, mihin tarvii. Mä pistin mun kädet mun omiin polviin. Hän rukoili 5 sekuntia sinne vieressä. Mä menin maahan. Ja tää on maksimi, mitä mä pystyn tekemään 3,5 vuoteen. Jos mä menin yhtään alemmas, mulla tuntui, että mulla olisi ruuvit täällä niin kuin polvien sisällä. Ja mulla meni polvet lukkoon ja jäätävä vihlava kipu. Ja tämän rukouksen jälkeen mä menin maahan. Ja tää oli hyvä, koska ennen rukousta mä testasin sen, koska mä oon niin skeptinen, mä halusinkaan niinku varmistaa se. Ja se kipu oli kummassakin siellä, meni lukkoon. Ja rukouksen jälkeen menin maahan, aloin taivuttamaan. Ja mulla ei ollut sen jälkeen mitään. Mulla ei ollut mitään kipua, ei mitään sairautta. Ja mä jäin vaan istua siihen, tiedätkö, siihen maahan ja mä olin vaan, että ei ole mahdollista, tiedätkö. Et mä en huutanut, mä en itkenyt, mä olin vaan, että tää on todellista. Ja mä vaan katsoin, miten ne, jotka oli just parantunut, ne vaan rukoili muiden puolesta ja ihmisiä parani ihan mielettömästi. Ja just niin kuin Markus sanoi äsken, se oli vaan sellainen niin kuin, mulla oli ihmiset ylisti Jumalan sellaisella vapaudella, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Ihmisiä parani ja jotenkin Jumalan voima ja rakkaus oli niin läsnä. Ja mulla oli vaan sellainen, että tää on niinku maanpäällinen taivas, tiedätkö? Se, missä mä olin silloin. Ja se muutti mulle sit niinku vielä enemmän. Mulla oli 2 kuukautta koulua vielä jäljellä ja mä olin ottanut ihan mieleen, että mulla oli sellainen niinku, anyway, se on tosi intensiivinen koulu. Meillä oli väli 16 tuntia päivässä, luettiin raamattua ja siis englanniksi kaikki ja mun enkku ei ollut mikään paras silloin. Mut sit kun Jumala paras mut, mä näin nää ihmeet ja muut. Ja joka kerta kun mä yritin avata sen raamatun, mulla oli sellainen olo, että mun pitäisi olla kadulla ja rukoilla jonkun puolesta, koska mä haluan, että ne kokee sen saman, mikä mulla on ollut.
Ja mulla kävi sillä lailla, että mä jätin sen koulun niin mä jätin sen 2 kuukautta ennen valmistumista ja mä lähdin sinne Australian kaduille. Ja 2 kuukautta mä olin siellä kaduilla, mä rukoilin ihmisten puolesta. 3 viikkoa, kukaan ei parantunut. 3 viikon jälkeen läpimurto tapahtunut. Et nyt mä oon nähnyt satojen ihmisten paranevan erilaisista sairauksista. Satojen. Mä oon nähnyt kasvaimia häviävä vatsasta, selästä, halvantuneita käsiä ja jalkoja. Ihan niin kuin mielettömiä juttuja. Ja Jumala on todella todellinen. Hän on todella todellinen. Ja vitsi, mulla olisi niin paljon kerrottavaa, mutta mulla ei tarvitse olla aikaa. Kerro vielä, mitä eilen tapahtui. Yes. Tosiaan, joo, mä kerron lyhyesti. Tosiaan meillä oli kenraaliharjoitukset bändin kanssa ja mä olin kävelemässä sitten himaa Töölönlahteen pitkin. Ja kello oli ehkä 1 yöllä, jäätävä pakkanen, ja mä pääsin sinne ja mä näin sitten erään miehen, joka istui niin rappusilla ja väsäsi siinä jotain. Ja näin heti saman tien, että hän on huumeiden käyttäjä. Ja mä koin sitten saman tien, että hei, mun pitää kysyä, että miten menee. Ja mä kysyin ja me jäätiin sitten juttelemaan tunnin ajaksi siihen. Ja mä olin, että hei vitsi, että mä kerron sitten ihan kaiken. Mä kerron mun todistuksen, mä kerron mitä Jumala on tehnyt. Ja kysyin, että onko mitään, minkä puolesta voi rukoilla. Ja sit selvisi, että hän on entinen ammattiskeittaaja. Mä itse asiassa kutsun hänet tänne, mä en tiedä onko hän täällä. Ja hän näytti rannetta ja näytti siinä, että se oli operoitu 2 ja hän ei pystynyt niinku käyttämään sitä kunnolla. Ei pystynyt, rotaatio ei toiminut, vihlova kipu iski aina kun käänsi. Ja me rukoiltiin, mä sanoin, että voinko mä rukoilla, että mä tiedän, että Jeesus parantaa sen. Me rukoiltiin, ensin ei tapahtunut mitään, rukoiltiin 2. kerran, se kipu lähti, rukoiltiin 3. kerran, niin se rotaatio tuli vaan. Ja hän oli vaan, että mitä, niinku, silmät vaan avautui ja oli, että onko tää niinku, että mitä tää on. Ja hän sanoi mulle siinä, että mä oon oottanut sua. Mä oon oottanut sua niin pitkään, että sä tuut niin kuin kyynelet silmissä. Ja hän tarkoitti sille, että hän on oottanut, että joku tulee siihen. Ja näyttää sitä rakkautta, minkä Jumala on meille näyttänyt. Ja hän sanoi, että hän on pitkään halunnut tulla uskoon, mutta hän ei tiedä miten. Hän ei tiedä, miten se tapahtuu. Että voidaanko me nähdä myöhemmin, että jotenkin, että mä haluan niin kuin... Ja sit mä olin, että hei, rukoillaan yhdessä. Mä rukoiltiin ja hän tuli uskoon. Ja mä kerron vielä 10 sekuntia. Okei. Ihan lyhyt. Oli ihan jäätävän kylmä. Ja kun hän sanoi kyllä Jeesukselle, niin hän sanoi, että hänellä ei enää kylmä, vaan hänellä on lämmin. Amen. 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 Me todella uskotaan, että nuori sukupolvi nousee. Ja on jo noussut. On jo noussut tässä maassa.